Se on päivä 3. Ollaan taas tien päällä. Lähdettiin tuolta Suvalkista Puolasta eteenpäin ja nyt ajellaan kohti Lublin nimistä kaupunkia ja siitä koukataan sitten tiukka vasen tuonne Ukrainan rajalle. Ja en tiedä, vissiin niin kuin pisin ajolenkki nyt vähän aikaan on tämä tämän päivänä, mutta ei se tuossa kartallakaan niin kauhean pitkältä näyttää. Ja hyvä meininki, kuunnellaan Forever the Sickest Kids autossa. On hyvä meininki kaikki muutenkin puoleen. Ei, kyllä tää tästä lähtee. Alkaa tuntua ihan kiertueelta jo pikkuhiljaa. Tosiaan ollaan täällä Puolassa ja Arto ajoi sillain miehekkäällä vauhdilla tästä tämmösen pikkukylän läpi ja siinä oli poliisi pyssyn kanssa eli siis tutkan kanssa ja pysäytti meidät tähän tien varten. Arto lähti nyt etsimään pankkiautomaattia, että saadaan nostettua 200 Puolan slotia, että saadaan maksettua poliisille sakot. Ei tässä nyt ehkä niin kiire, että tarvitsisi ylinopeutta kaahalla, mutta no katsotaan, kohta jatkuu matka. Se oli jotain 200 Puolana, mikä se on se? Sloti. Miten ne tarjosi? Eikö se tarvitakin ihan niinku eri? Ne tarjosi mulle huumeita. No, mutta mikä se oli se, että minimissään 200, maksimissään 300? Eikö se sanonut jotain sellaista? Ehkä se oli vaan... En mä tiedä. En mä kuunnellut, mitä se sanoi. Muistin oli... alussa sillä lailla. Sitten oli vaan sillä lailla, että voiko mä niinku tipata sua, että maksaa sillä 100 slotia liikaa. Mutta joo, se oli semmonen, että olin ajamassa vähän isompaa tietä, sitäkin kieltämättä vähän ylinopeutta. Se muuttuikin tommoseksi pieneksi kylätieksi yhtäkkiä ja mulla oli mittarissa sitten 83 ilmeisesti 50 alueella. Se oli ihan silleen, että mulle kävi oikeastaan aika hyvä tuuri tässä. Ja Suomen rahassahan tämä parisataa oli vaan noin 50, kun Suomessa olisi ollut varmaan triplat tuosta vähintään ja kortti poiskin mahdollisesti. Niin aika pienellä selvittiin, joten te katsojat, kun ajatte seuraavan kerran autoa, älkää tehkö näin hölmösti kuin minä tänään. Mä ajattelin, että jos aiotte ajaa ylinopeutta, niin ajakaa Puolassa. Mä en ole oikeasti saanut ennen ylinopeussakkoja. Tämä oli eka kerta. Mä yleensä ajan Suomessa rajoitusten mukaan, mutta mä luulin, että ulkomailla voi ajaa ylinopeutta. Mutta tiedätte täälläkin, että tämä ajaa rajoitusten mukaan. Mutta opin vähän nyt enemmän elämästä ja tiedän jatkossa, että ulkomaillakaan ei voi ajaa ylinopeutta. Mutta matka jatkuu nyt eka kohti Lublinia ja sieltä me sitten suunnataan vielä kohti Ukrainaa. Että tämä on... Lääni. Apteekissa hakemassa vähän tämmöstä niin kuin käsidesiä. Ja se oli aikamoinen operaatio, koska ne eivät osanneet oikein enkkua siellä. Mut sitten aika pian selvisi, että jotain alkoholipitoista tarvitaan. Ja se tajus, että tämä on se, mitä etsin. Sain myös semmoisen ihan pullon, mutta ne antoi sitten... Mä ostin oikeastaan sen pullon nimenomaan, mutta ne antoi kaupan päälle mulle tämmösiä... Jutskia. Nämäkin on ilmeisesti käsidesiä siis. Mä en ole vaan tätä vielä kokeillut, joten se nyt jää nähtäväksi, että huijasko ne mua vai tuleekohan tästä jotain. Ja tuoksuu ainakin tuoksuu aivan hitikan tarkattimeen. Hitikan tappajalle. Kyllä. Nyt kun mä vielä osaisin tämän aukkasta, niin se olisi ihan se. Se on vähän tavalla, kun jos on nohtia kotona, niin sitä vaan käsiin ja sitten niin, syömään. Sitten vaan syömään. Vähän niin kuin Madcraft on ennen tehnyt. Käytetään vaan pelkästään offia käsiin. Ei tule yhtään mitään. Ei tulekaan, tää tulee tosi vähän. Onkohan tää, mä oikeesti varmaan huijannut mua. Tää olisi joku hyvä juttu. Ei yllätä yhtään. No kyllä sieltä nyt ehkä jotain tuli.
mutta kyllä tästä voisi mielensä pahoittaa tästä määrästä käsidesiä. Kyllä se ai kun kirvelee, koska mulla on haava kädessä. Mä ajan tän tohon parkkiin tohon. Joo. Me mennään kohta syömään. Tompan ympärillä taas ampparit pyörii vaan. Ei se ollut mikään kokis, mikä niitä vie. Tää voi olla ihan hyvä. No niin, nyt ollaan Ukrainan rajalla. Tota valmiina menossa ylittää raja ja vähän jänskettää, että kummallainen härdelli siitä tulee, mutta saa viimeiset hetket käsillä, niin mennään jännittää sinne rajalle seuraavaksi. Raja on jo hyvä. Meidän sit vaan niinku hurauttaa tonne. Eikä tässä muukaan auta. Mikäs on Arto nyt meininki? Kello on tommonen 11.18 yöllä. Mut ollaan päästy Ukrainaan. Ukrainaan päästiin todella pitkän odotuksen jälkeen. Taisi mennä 3 tuntia ainakin tossa tullissa tai tuolla. Aika kova elämys. Tehtiin mehut, vaikka ei se tarvitse odotella, mutta kuitenkin. Niin tätä. Ja nyt kun on vielä näin pinteitä, eikä näe yhtään mitään. Niin... Kyllä hyvin synkkää. Koitettiin tosiaan käydä tuossa hotellissa, päästä hotelliin, mutta oli semmosia pieniä kielimuuriongelmia, että ne ei ymmärtänyt sanaakaan, mistä puhuttiin. Ja... Meillä ei myöskään ole rahaa yhtään, tätä paikallista rahaa, siis siellä ei toiminut kortti. Me saatiin jotenkuten selville, että yksi yö olisi maksanut niin kuin euroissa 10 euroa, mikä on ihan käsittämätön hinta, mutta niin kuin, me ei vaan saatu selville, että missä olisi ollut lähin pankkiautomaatti. Ja se jotenkin yritti se taverna ylläpitäjä niin selittää, että se joku lähin pankkiautomaatti on jossain keskustassa. Ei me nyt todellakaan tiedä, mikä keskusta täällä on. Niin se oli. Se oli aika semmonen kyllä ihme hiekkatie koko mesta ja semmoisia yksittäisiä taloja jossain. Et ei siinä mitään keskustaa varmaan edes oo. Joten me päätettiin, että me jatketaan vielä tätä päätietä kohti Kiovaa ja katsellaan, jos täällä tulee niin vastaan jotain tommosia motelleita tai tolleen. Joo, et sit katoin tuossa, että 5.15 oltaisiin perillä Kiovassa, jos ajetaan tätä tietä suoraan. Eli siihen on siis tosiaan se 6 tuntia. Et silloin viimeistään sitten koetaan päästä nukkumaan. Katsotaan miten käy. Yes.